Morjesta! Mun nimi on Grönberg Kimi, mä toimin Malminvedossa GM-nä ja on yksi perustajia. Ja Malminveto on toiminut nyt viimeiset 3 vuotta, me pelataan Vitosdivarissa. Ja nyt tällä hetkellä on sellainen tilanne, että me hankitaan uusia pelaajia meidän joukkueeseen. Ja siitä mä annan itse meidän kapteenin Mikko Kontion kertoa lisää. Jes, kiitos Kimi. Eli Kontion Mikko on mun nimi. Ja nyt tarvittaisiin joukkueeseen hyökkääjiä ja pakkeja. Moni mahtuu mukaan ja syksyllä alkaa hyvät tryoutit sinne mukaan kokeilemaan, mihin lahkeet riittää. Ja Kimille. Ja tosissaankin te voitte ottaa yhteyttä meihin meidän Facebook-sivun kautta. Laittakaa sinne viestiä vaan ja linkki löytyy alhaalla. Kiitos. Tervetuloa! Vittu kalja. Onpa hyvä. Tää oli itse päivän piristys.